Täällä ollaan naapurisena kanssa spinninkiä vetämässä näin sunnuntain aamupäivän. Hieno, tässä ollaan niinku alako matkalla vasta 45 minuutin tunti, spinningitunti, 45 minuutin. Onko Korsikalla? Saattaa olla. Tunnistako kukka tuota maisemaa? Vastusta ylemmäs. No hyvä kuntoisia nämä virtuaalityypit. Me ollaan päästy puoli matkaa suurin piirtein tuossa spinningissä ja hiki virtaa. Saatiin valotkin päälle äkkiä. Naapurisinta kävi laittamaan hetken odot, että se jää jälkeen. Naapurisinta on tuo pyyhe mukana, mulla ei ole sitäkään. Mulla ei tunnetusti ole kuin yksi pyyhe ja sitä käytetään rantalentiksissä ja saunomisissa. Meillä on vielä puolet suurin piirtein. Kuulitteko? Loistava treeni. Mä oon hetemassa tänne päin kameran. No niin. Loppuverkat alkaa olla tässä, niin voi sanoa, että onko tämä nyt tuskahiki vai niin. Hyvä olohiki vai mikä, mutta hiki on ja oli hyvä reeni. No, on hyvä laji, että jos joku miettii, että ei ole testannut koskaan, niin kannattaa kyllä käydä testaamassa. Joo, spinningiä. Kattokaa, kattokaa myöskin Sami Hedbergin spinning sketsi, niin siitä saa jonkunlaista lisäinnostusta varmasti. Linkkinä videoon. Niin, laitetaan linkki, jos löytyy, niin video alle vielä. Mutta on tosiaan, niin tämä on niin kuin ihan aivan mahtava laji. No. Itsekin innostun, kun mä kokeilen, kun tuon vesku vähän tyrkytti kerran mainosti, niin siitä on aika. Ja sitten on joitakin kertoja tehnyt tuota, niin sen kun vaan itse kun pystyy säätämään vastuksen, kuitenkin tekee niin tuolla ohjeistetta, että nousee ylös välissä polkemaan ja välissä istuu, niin väkisinkin tuota noin hikivirta. Joo, ja nämä on tämmöisiä niin kuin kolmen vartin settejä, että, mutta eihän se ole pakko koko matkaa ajella. Ei. Mutta tämmöinen niin kuin perussetti on kolmen varttia. Joo. Ja eri tasoja on sitten riippuu laitteesta, että onko kestävyysharjoittelua vai rasvan polttua. Niin. Ja mitä näitä onkaan, ja sitten on eri vaikeusasteita onkaan. Joo. Maisema ei sillä lailla tässä, mutta tuolla on kyllä komioita maisemia tuolla ruudulla näkyy sitten. Joo. Kiva katsella. Jep. Me tässä palautellaan ja lähdetään suihkuun. Ei yhdessä, mutta erikseen. Palautellaan. Joo, kyllä.